Hyvää päivää. Täällä alkoi sataa vielä kaiken lisäksi vettä. Toivottavasti mun systeemit ei kastu kovin pahasti. Mä odottelen täällä Ukko-Pekkaa. Jos se vaikka sattuisi tänne tulemaan. Hänen pitäisi nimittäin tänne saapua aivan tuota pikaa. Sitä mä en tiedä, että kuuletteks te mua, kun mä selostan täällä? Joo. Mä oottelen tässä nyt parasta aikaa tätä höyryllä. Kulkevaa kaunokaista. Sen pitäisi aivan tuota pikaa tuolta ilmestyä. Hyvin pieni kevyt vesisade täällä on, toivottavasti ei käy mitään. Just rupee satamaan. Onpas tää nyt oikeesti ilkeet. Olis nyt sää edes vähän, eikä mulla ole silmälaseille. Mulla ei oo edes silmälaseille täällä suojaa, millä pyyhkiä. Pitää paidan varteen varmaan vähän pyyhkästä tästä. Kaiken järjen mukaan pitäisi aivan tuota pikaa junan, eikä minkä tahansa junan, vaan Ukko-Pekka-junan 1009 ilmestyä tänne rataosuudelle. Odottelemme. Odottelemme tässä. Siinä kuvassa näkyy muuten vaihde. Vaihde. Olisi kiva joskus päästä se kuvaamaan ihan virallisesti, kun se kääntyy. Mutta enhän mä voi etukäteen tietää, milloin ne kääntyy. Enkä mä nyt niin paljon jaksa täällä aikaani viettää, että mä jäisin kyttäämään jotain. Joku junaharrastaja, milloin suora yhteys jonnekin, onko se Kouvolas vai missä se on se kulunvalvonta, etänähän ne noit ohjailee, niin jollain yhteistyöllähän sen voisi saada kääntyilemään tuollaisen vaihteen. Sitä paitsi muuten, eikös noit ole hyvä käännellä vähän sen noit, varsinkin talvella, kun sinne voi sitä lunta pakkaantua, niin jos sitä vähän käännellään silloin tällöin, niin eikös se ehkäise sen. Ettei se menisi jumiin. Kun niitä kai menee helposti jumiin näitä juttuja. Tai näin mä oon niinku ymmärtänyt. Missä meidän junamme viipyy. 19.41 on kello ja 28 piti jo olla. 28. Tää on muuten ärsyttävä tällainen. Kun vähän tällainen kuvan vakautus. Mä oon kääntänyt jo kuvaa. Siirtänyt puoli milliä. Nyt mä käännän toisen puoli milliä, noin. Niin tää hakee vaan tätä paikkaansa täällä ja
näin, mutta ehkä se on tossa ihan hyvä. No, ei mulla ole ammattikalusto, tää on tällainen. Saa tällä nyt jotain kuvattua, ettei tää nyt ihan huonoa kuvaa on, mutta en tiedä sitten, missä meidän junamme viipyy. Missä olet, juna? Tule jo, juna. Missä olet? Tulis nyt ennen kuin toi vesisade alkaa. Tulis nyt ennen kuin vesisade alkaa, joukosta, juna. Ei näy. Siinä on just kivasti joku puunokse tossa eessä. Se on tossa, en mä enää, nyt se voi tulla hetkellä millä hyvänsä, niin enää sitä jaksa lähteä tosta. Pahimmassa tapauksessa tää automaattihimmeli tarkentaa tohon liikkuvaa oksaa. Se olisi kaikista pahin skenaario tässä kuvauksessa nyt sit tässä kohtaa. Se ensimmäinen kamera, minkä mä joskus ostin, se tonnin kamera, niin se on sen lintaluokan himmeli, että mun oli pakko ottaa siihen se Gigantin vakuutus. Ja eihän siinä mitään, kyllähän ne hoiti mulle kameran, mutta ei tässä, ole, tässä ei ole automaattitarkennusta. Se oli se edellinen kamera, niin sille pystyi manuaalisesti tarkentelemaan ja tekee kaikkia juttuja. Tälle ei pysty kaikkia himmeleitä tekemään. Ja tässä on mun mielestä ääni semmonen pönttömäinen. Ihan kuin joku olisi vilahtanut. En ole varma. Toi nimittäin näkyy silmällä tosi epämääräisesti toi kuvattuna. Missäs meidän UP nyt viipyy? Voisko se nyt jo tulla? Voisitko sä jo tulla sieltä? Tsuku tsuku puks puks. Mitenköhän se lämmittäjä? Meinaakohan se ottaa kylmän kaljan tänään? Se on tehnyt pitkän homman nimittäin. Ja on se veturinkuljettajakin tehnyt aika ison homman. Jos niinku silleen aattelee asiaa. Menee, striimaakohan toi toinen vehje tuolla, toi on täysin valvomatta tuolla. Nyt se tulee. Sinne meni. Sinne meni Ukko-Pekka. Hyvää matkaa.
Ja tää on oikeesti se homman nimi, mistä mä haluun ihmisiä varoittaa, että kattokaa oikeesti joka suuntaan. Jos ootte vähänkään lähellä. Jos olette vähänkään lähellä, niin muistakaa oikeesti katella, missä mennään. Se on vaan semmonen homma täällä, että se on niinku sellainen turvallisuuden tae. Mä ihmettelinkin, miksi tuo UP tuli tuolla kiskolla. Sen takia, että sieltä tulee nopeampi, mikä menee sen kohta tästä ohittamaan. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Hän menee siellä.